Moikka kaikille! Halusin tulla jakamaan teille ajatuksia siitä, mitkä aiheet on minua tässä puhutellut ja mitä olen paljon sanasta lukenut ja mihin olen kiinnittänyt huomiota paljon tässä lähiaikoina. Ja aihe, missä Paavali ja Johannes paljon opetti ja varmaan kaikki, ketkä liikkuu täällä netin maailmassa näissä hengellisissä ryhmissä keskustelupalstoilla ja muutenkin, niin kiinnittää huomiota tähän samaan asiaan. Jos puhutaan seurakunnan ykseydestä, siitä uskon sisarien ja veljen keskinäisestä rakkaudesta, mistä Paavali ja Johannes meille puhuu ja opettaa, mistä Jeesus meille opettaa, niin minusta tuntuu, että tässä olisi aika paljon ja meille jokaisella petrattavaa ja jokaisen tulisi tarkastella omaa tilansa, että toimiiko näin seurakunnan rakentamiseksi, mitä sana meille opettaa. Todella paljon törmää sellaiseen, että vaikka ihmisten tarkoitus on hyvä ja halutaan keskustella ja jakaa mielipiteitä, ajatuksia, mutta se helposti luisuu väärään suuntaan. Asioita otetaan esille väärällä tavalla, liian kärkkästi. Ehkä vähän nostetaan itseään siihen, että minä tiedän paremmin tämän asian. Ja siitä sitten lähtee syntymään tällaista eripuraa, mielipiteistä väittelyä ja asia lähtee väärille urille, eikä se ole enää todellakaan seurakuntayhteyttä ja sisarrakkautta rakentavaamaan, se alkaa hajottamaan ja nakertamaan ja alkaa tulla hiljalleen niitä katkeruuden juuria. Ja tässä on myös vaarana, että jos paljon harrastaa omien mielipiteiden jakamista, että esittää niitä vähän väärään sävyyn, niin että täytyy varoa, ettei luisu sellaisen hengellisen ylpeyden, että ikään kuin itsensä asettaa etusijalle. Niin kuin Paavalikin sanoi, että kuka on teille antanut etusijaan, että kaikki olette lahjaksi saaneet. Että me ei voida laittaa itseämme kenenkään uskon sisaren yläpuolelle, että me tiedämme tämän asian paremmin. Rakentava keskustelu on eri asia kuin sellainen, että me aletaan laittamaan tikkuja meidän uskon sisarien ja veljen silmään. Tätä tehdään paljon ja seurakunnan tulisi puhdistua tästä, tulisi päästä siihen ykseyteen ja rakkauteen, mistä sana meitä opettaa. Ajatellaan, mikä valtava voima se on, kun seurakunta on yhtä, mikä Jumalan voima vallitsee armolahjojen kautta seurakunnan keskellä, ja miten se voisi puhjeta siihen täyteen liekkiin ja kirkkauteen, kun rakkaus vallitsee niin pitkään, kun on tätä jaottelua, ollaan lokeroiduttu ja on arvostelun ja tuomion henki, niin se ei vaan pääse loistamaan se valo, mikä seurakunnan keskellä on. Ja voi että, jos me pääsisimme siihen tilaan, ja kun ajatellaan alkuseurakunnankin aikaa, mikä voima siellä on vallinnut, mikä keskinäinen yhteys, jakaminen, rakkaus. Totta kai siellä oli paljon myös tätä eri puraja, mistä Paavalikin kirjoitti seurakunnille, että pitää irtisanoutua kaikesta riitelystä ja mielipiteiden jakamisesta. Ja miten Johannes myös kirjoitti, että mitenkä se olikaan, en muista tarkalleen, mutta että niin kuin, miten hän iloitsee ja hänen suurin toiveensa on se, että rakkaus vallitsee seurakunnan keskellä. Että jos ajatellaan meitä persoonana, miten paljon erilaisia ihmisiä mahtuu Herran seurakuntaan, niin kyllähän me voidaan lähteä jokaista arvostelemaan teoista ja tavasta toimia ja puhua ja olemuksesta. Me varmasti löydetään tikku jokaisen seurakuntalaisen silmään laitettavaksi, että hei, sinä teet noin, voisit tehdä vähän paremmin ja voisitko tehdä tuolla ja tämän tälle. Me varmasti kyllä niitä löydetään, jos me lähdetään tätä tekemään ja me otetaan semmoinen arvostelun asenne ja semmoiset lasit päähän, että me aletaan katsomaan seurakuntalaisia tämmöisen asenteen läpi, niin me varmasti näitä löydetään ihan valtavasti.
Mutta siinä käy lopulta niin, että me saadaan kiertää koko Herran seurakunta läpi ja laittaa kaikkien silmän joku tikku, että hei, ootko huomannut, että miten sinä toimit? Ja lopulta me seisomme siinä yksin. Me seisomme yksin, ikään kuin meidän silmässä me ei olisi sitä tikkua. Me olemme arvostelleet kaikkia ja sitten täytyy tulla siihen paikalle miettimään, että hei, löytyykö sittenkin se hirsi omasta silmästä. Ja eihän sillä, niin kuin Paavalikin sanoi, että ei mielipiteistä pidä riidellä, ei niistä pidä väitellä. Meillä on erilaisia mielipiteitä, se ei ole pelastuskysymys. Eikä meidän pidä katsoa ihmisten mielipiteitä ja virheitä ja tekoja, vaan meidän pitää katsoa yksin Yeshua. Meidän pitää olla hänen morsian täällä, hänen puhdistettu morsian. Ja jos hänen seurakuntansa on tahrainen ja ryppyinen, niin voi että, siitä täytyy puhdistua. Ei hän halua tulla hakemaan täältä tahraista ja ryppyistä morsianta, vaan meidän pitää puhdistautua kaikesta tästä katkeruudesta, eripurasta, lahkoontumisesta, kaikesta siitä, mikä estää. Meidän pitää olla valmiita Herran takaisin tuloon, ja jotta me voimme täällä palvella siinä täydessä liekissä, niin kaikesta pitää irti sanoa, että ne pitää juurineen repiä pois kaikki tämmöiset asenteet, ajatukset ja toimintamallit. Ollaan eri mieltä, ei se haittaa. Annetaan olla, tuetaan heikompia, tuetaan niitä, ketkä on vasta päässeet uskon alkuaskeliin ja etsivät vastauksia ja on heillä kysymyksiä, tuetaan heitä. Asioista voi rakentavasti keskustella. Totta kai meidän pitää, jos on kyse synnistä, toimitaan synnillisesti, niin se on totta kai asia, johon pitää puuttua ja siitä pitääkin puhua ja sanoa. Ei syntiä voi laskea seurakunnan sisälle, että aletaan toimimaan tietentahtoja synnillisesti. Mutta erilaiset tavat toimia niin kauan, kun ne mahtuu Jumalan sanaan, ne toimintatavat, että ne on sananmukaisia, niin ei niitä tarvitse arvostella joka käänteessä. Me kaikki saadaan toimia siinä omassa persoonassa ja siinä kutsussa, mikä meillä on. Mä paljon keräsin itselleni ihan oman käyttööni ajatuksia paperille tästä aiheesta. Mä en näitä rupea tässä lukemaan, koska näitä on paljon, siis kaikkia, mutta muutaman täältä nostan. No juurikin tässä oli tästä, että kuka antaa sinulle etuusia ja mitä sinulla on, mitä et ole lahjaksi saanut. Älkää kukaan katsoko omaa parastaan, vaan toisten parasta. Meidän tulee katsoa, mikä on sen uskon sisaren ja veljen parhaaksi, mitä me sanomme, miten me toimimme. Vaikka me olisimme eri mieltä, niin katsotaan ennemmin sitä toisen parasta, kun lähdetään arvostelemaan ja tuomitsemaan. Kestäkää me kaikki, että me panisi mitään estettä Kristuksen evankeliumille. Se on este evankeliumin eteenpäin viemiseksi, jos me asetamme näitä kompastuskiviä. Jokainen palvelija sen kyvyn mukaan, mitä Herra on antanut. Mikä sinä olet tuomitsemaan toisen palvelijaa? Oman isäntänsä edessä hän seisoo tai kaatuu, mutta hän on pystyssä pysyvä, sillä Herran voimallinen hänet pystyssä pitämään. Älkää siis enää toisianne tuomitko, vaan päättäkää pikemmin olla panematta veljenne eteen loukkauskiveä tai langetusta. Heikkouskoisia hoivatkaa rupeamatta väittelemään mielipiteistä. Tämä on tärkeää, rupeamatta väittelemään mielipiteistä. Tästä pitää irtisanoutua. Puhdistakaa sielunne vilpittömään veljesrakkauteen. Kilpailkaa toinen toistenne kunnioittamisesta tämä roomalaiskirjassa. Kilpaillaanko me siitä, miten me kunnioitamme toinen toisiamme? Oi, kun tätä näkisi enemmän. Että me oikeasti päästäisiin siihen, että me kilpailemme siitä, miten me kunnioitetaan. Tämä ei ehkä nouse kovin vahvasti aina esille. Tulee osoittaa rakkautta rikkonutta kohtaan, lohduttaa, antaa anteeksi, ettei hän menehdy liian suuren murheeseen, jos joku on syntiä tehnyt. Tulee antaa anteeksi, usko sisar tai veli on toiminut väärin, niin mieluummin osoittaa rakkautta. Antaa anteeksi. Ettei ruumiissa olisi eripuraisuutta, vaan jäsenet pitäisivät huolta toisistaan.
näitä on valtavasti näitä kohtia, jos lähdetään lukemaan Paavalin ja Johanneksen kirjoittaneet kirjeitä. Niitä on paljon ja läpi koko Raamatun. Mutta tämä on se, johon todella haluan teitä kannustaa, meitä kaikkia, myös minua itseäni. Tämä koskee yhtä lailla jokaista meitä. Me kukaan emme ole tässä puhtaita ja jotenkin voi asettua paremmaksi tässä. Me kaikki varmasti löydämme itsestämme jossain määrin niitä hetkiä, että me asetumme, me ikään kuin laitamme ne arvostelulasit päähän ja alamme sanomaan, mitä kukakin tekee. Että jotta me voimme palvella seurakuntana Herraa, jotta armolahjat saa virrata, jotta me olemme puhdas morsiaan, niin yhdessä irtisanoudutaan kaikesta tällaisesta. Ensiksi, jos ajatellaan myös Jumalan järjestystä, niin ensiksi tulee totta kai Herra ja perheen rakastaminen ja perheestä huolta pitäminen. Mutta seurakuntayhteys ja sen vaaliminen ja rakentaminen on siellä tärkeysjärjestyksen tärkeimpiä asioita. Jos vihaa veljään, ei voi rakastaa Jumalaa, olla Jumalan rakkaudessa. Ei samaan aikaan voi vihata ja syyttää ja tuomita veljään ja olla Jumalan rakkaudessa. Näin sana sanoo. Meidän tulee rakastaa veljää, jos me olemme Jumalan rakkaudessa. Ne asiat liittyvät toisiinsa. Jos me ajattelemme sitä, että tai jos niin, jokaisessa uskovassa on Jumalan pyhä henki, me olemme pyhän hengen temppeleitä. Herra on jokaisen kanssa yhtä lailla, ei sen enempää tai vähempää. Herra on kaikissa meissä. Miten me voimme vihata ja tuomita ja arvostella meidän veljämme, kun Herra on kaikkien kanssa? Tähän todella panostetaan ja pyritään luomaan sitä ykseyttä eikä hajottamaan sitä ykseyttä. Jos tulee niitä oloja, että voi että kun tähän tekisi mieli nyt jotain sanoa, niin mieluummin ottaa sen hiljaisuuden viisauden siinä hetkessä ja jättää sen, mitä kokee, että itselleen ei ole hyväksi eikä rakentavaa, ja ottaa sen, minkä kokee, että itselleen on hyväksi ja rakennukseksi. Mutta ei lähdetä hajottamaan tieten tahtoen. Mutta siunausta teille kaikille. Herra olkoon kanssanne ja palataan taas seuraavien aiheiden parissa. Moikka!